Nimi on Elli Pikkujämsä ja pelipaikaltani puolustaja. Junioriura lähti Turun seudulta ja Runosmäeltä. Ja sitä kautta sitten käytiin Turun Veikoissa hetki, jonka jälkeen mentiin Tepsiin pelaamaan. Ja siellä menikin nuoruusvuodet. Kohokohtia. No varmaan lähin kohokohta mahtuu, että karsiuduttiin tuonne EM-kisoihin. Ja sitten varmaan junnuvuosilta on noita Laura Kalmari-turnauksia. Ne on mennyt ihan hyvin Tepsin kanssa. Ja varmaan vuoden 2016 Tepsinkaa mitali ja 2019 Hongankaa mitali. Jalkapallo merkitsee mulle iloa aika paljon. Se tuo mulle tietynlaista nautintoa ja mä tapaan paljon ystäviä, omia ystäviäni ja ehkä sitten samaa semmoista kuluttaa mun kilpailuhenkisyyttä ja samalla tavalla näyttää sitä ja siinä on kiva kokea montaa erilaista tunnetta. No ekoi kertoi se taisi olla junnumajussa, niin varmaan siellä kuitenkin ollut tosi niinku erityiset fiilikset, kun se on ne ekoi kertoi ja mulla se on aina ollut semmoinen hieno asia ja sit varsinkin kun pääsi vielä A-maajoukkojen mukaan ja sai ekaa kertaa päästä niihin matseihin kanssa, ne on aika ikimuistoisia. Vapaa-ajalla tykkään katsoa telkkaria, Netflixiä, suosin ja sarjoja ja leffoja ja sitten pelailen ja näen kavereita ja mahdollisesti teen jotain muuta urheilullista juttua. No nyt varmaan kun pelaan ammatikseni futista, niin sellaisia ehkä ei niin extreme-lajeja tällä hetkellä, mutta tykkään lähteä kävelyille ja aika tämmösiä perus, mitä voi joku padeli ja tennis ja sulkkis on aika kivoja ajankulutuksia kavereiden kanssa. Ja joo, mä sanoisin ne tähän mun persona. No mä oon suhteellisen energinen tapaus. Mä osaan myös olla joskus rauhallinen. Oon suhteellisen puhelias, sosiaalinen ja kyllä mulla temperamenttiäkin löytyy. Joskus osaan piilottaa ja joskus en. Varmaan luultavasti urheilisin jotakin muuta tässä. En osaa just tarkalleen sanoa, että mikä se sitten olisi, mutta luultavasti kuluttaisin energiaa jossain muualla. Jag är väldigt nyfiken att veta varför saker är som de är. Att jag vill veta sanningen och jag vill veta varför. Eller jag vill liksom gå till botten med saker.